lähtee. Hyvät käsipallopelaajat, hyvät vanhemmat, valmentajat, joukkueenjohtajat ja kaikki, ketkä olette tekemisissä käsipallon kanssa. Haluan kiittää teitä tästä menneestä vuodesta, mikä on ollut käsipallolle hieno vuosi. Meillä on ollut erinäisiä projekteja, joista varsinkin School Tour on ollut aivan erinomainen. Meillä on 9 School Tour manageria käynyt kouluissa esittelemässä käsipalloa, ja tämä on tuonut meille paljon uusia pelaajia. Pelaajamäärät ovat selkeässä nousussa tällä hetkellä noin reilulla 10%. Olemme myös kehittäneet valmentajakoulutusta, ja tätä työtä tulemme jatkamaan myös ensi vuonna. Vähän isommalla skaalalla vielä. Nyt on aika hieman rauhoittua, nauttia joulusta ja uudesta vuodesta. Ehkä unohtaa käsipalloa muutamaksi päiväksi. Mutta muutama sana tulevasta vuodesta, varsinkin pelaajille. Muistakaa harjoitella, muistakaa reilu peli ja kunnioittakaa vastustajaa ja tuomareita ja kaikki, ketkä ovat katsomassa ja kannustamassa teitä käsipallootteluissa.